käännytetään taas. Älkää vastustako liikaa. Olkaa varmaan vaikea. Pitäisi vähän voisitte sanoa vaikka sitä vaihtoa. Ja sitten se käännyttää vielä se kaverin taakse. Joo. Ota se käsi kokonaan haltuun. Joo. Ja siitä taaksepäin. Jalkaa siitä ja näet sen maahan siitä. Tavallaan jalat tulee tuonnepäin, niin se on semmoinen taakse. Mennään. Tämä on nyt päänsä tavallaan ei vaikka vähän. Ei me vaikka oikein. Me yritetään se kaikki paremmin on, että vetäisi tuonnepäin. Tälleen pääsee auto, niin vetää ulospäin. Varoisi tavallaan tähän liikkeen. Samalla nämäkin voisi olla tavallaan vähän niin Tämän jälkeen se kaveria tämmöiseen uskonnolliseen asentoon, että voitte käskyttää siitä, että pistää jalat suoraan. Mene mahalle. Jos se toppele, taas vähän lisää voimaa, niin jos tämä välittyy, se menee ihan miten se haluaa. Jokaisella on tietty laja. Älkää pistäkö vielä kovin paljon vastaan, koska teidän taitotaso ei välttämättä vielä riitä. Olkaa semmoinen jees-asiakas. Hyvä, katsotaan otetaan meikäläisen luottaa pakin kaveriksi ja otetaan sieltä vähän pienempi kohdehenkilö, näkyy paremmin nämä suhde-erot, eli juurikin se. Näin, meillä on taas vaihtoehtona se, että me on koitettu sitä kaveria tässä vähän pyöritellä. Me ei oikein saa sitä eteenpäin menemään, me ei oikein saa sitä taaksepäin menemään, me oikein saa sitä tekemään mitään. Mitä me voitaisiin tehdä seuraavaksi? Ja kokeillaan tälleen, että viepä se kaveri taaksepäin, vie taakse. Ei oikein mene sinnekään. Seuraavaksi mä otan kantoon. Eli oma käsi pystyy tällä kainalla kynkässä. Tämä vapaana oleva käsi niin tarttuu täältä sisäkautta tänne etureihin. Se sama on. Koskeeko varmaan? Ja sen jälkeen on näin. Ei ennen. Ja pidetään päälle. Näin. Taas ollaan semmoisessa tilanteessa, että voidaan jatkaa tästä eteenpäin. Tehdäänpä vielä kerran. Eli tuntuu, ei lähde tästä oikein menemään eteenpäin, taakse. Ei lähde menemään taaksepäin, jättää kaveri kantoon. Napataan täällä ja pyöräytetään vielä. Onko tuossa sitten se nenähomma? Niin totta kai, eli tossakin kun se kaveri on taas otettu useammasta pisteestä kiinni, niin se